Mä oon Katoteon Sanna ja mä haluan näyttää sulle tänään, että miten voit tehdä sun do-it-yourself-nurkkaukseen kivan pienen säilytyssysteemin. Eli tällaisen kotelon, mihin voi laittaa vaikkapa käsityölehtiä tai kaavoja tai lankoja tai mitä ikinä haluatkaan laittaa. Ja tämän siis voi kiinnittää seinään kiinni, eli sitten ne pysyy siellä näpsäkästi. Esimerkiksi sellaiset kamat, mitä sä tarvit pitkin sun tekemistä, että ne ei ole koko ajan jossain pöydillä tai muualla, ne voi laittaa sitten tähän näppärästi. Ja tämähän on siis tehty legoista. Eli jos sulla on sen ikäisiä lapsia, että ne ei enää legoilla leikin, niin käyppä sitten sieltä vähän hakemassa legoja käyttöön tai sitten vähän lainaat niitä itsellesi, niin kuin mä kävin tekemässä. Ja tämmönen siitä syntyi. Tuossa seuraavaksi sulle tulee sitten ohje siitä, että miten voit itse kanssa kokeilla sitä.